Hyvää iltapäivää myös kaikille minun puolesta. Kuuluuko? Ei kuulu. Kuuluuko nyt? Yes, hyvää iltapäivää kaikille. Kuinka moni teistä on käynyt Kainuussa? Mä yleensä ruukaan kysyä tämän. Ja mä oon aina yhtä ilahtunut, kun mä huomaan, että on moni muukin kuin minä. Okei, mutta niin mennään näihin Kainuun asioihin. Elikkä mä oon rakentanut tämän esitykseni sillä tavalla, että ensin muistelen tuossa vähän menneitä, mistä me ollaan aloitettu, miten meillä joskus 2005 vuonna, jota hädin tuskin edes muistaa enää, niin kuinka silloin lähdettiin tekemään tätä maakunnallista yhteistyötä, joka nyt on tänä päivänä se päivän sana tässä sote-uudistuksessa. Sitten käyn tätä vanhuspalvelujen nykytilaa ja toki pohdin näitä kokemuksia tästä RAIn käytöstä. Eli tässä muistin virkistykseksi se, missä se Kainuu sijaitsee, mitkä on siellä ne välimatkat ja minkälaiselta, mitä kuntia siellä sijaitsee ja miltä se kokonaisuutena näyttää. Eli Kainuu on tuommoinen Belgian kokoinen alue tuossa aika lailla keskellä Suomea, tuossa Puolangalla taitaa sijaita itse asiassa Suomen keskipiste. Haasteena meillä on nämä pitkät välimatkat, harva asutus, ja se, että meidän alueen väki harmaantuu aika tavalla ehkä muuta maata nopeammin. Eli pidot ei välttämättä parane, kun väki vähenee. Mutta alussa oli siniset ajatukset, oli suuri muutos, palvelujen integraatio ja Kainuu. Eli tästä lähdettiin liikkeelle, oli varmaan vuosi 2003, jolloin silloinen pääministeri Lipponen taisi Kainuun reissullaan käydä toteamassa näitä sinisiä ajatuksia, jonka perusteella lähdettiin sitten tätä Kainuun mallia työstämään ja yhdistämään näitä sote-palveluja. Valmisteluaikaa oli 1,5 vuotta, mutta varsinainen muutos tapahtui yhdessä yössä. Eli tässä on Kainuun mallin taustaa, eli 2005-2012. Meillä oli erillinen hallintokokeilulaki ja silloin yhdistettiin näitä toimintoja. Ja tavoitteena oli ja on edelleen syvä perusterveydenhuollon, erikoissairaanhoidon, erityishuollon ja sosiaalitoimen integraatio. Ja toki se vaati meiltä aika paljon kaikilta osallistujilta. Se vaati vanhasta luopumista, uuden omaksumista. Ja ennen kaikkea se oli aika ajoin venymistä äärirajoille monissa eri tilanteissa. Oli muutosmyönteisyyttä, mutta oli myös sitä vastarintaa. Ihan niin kuin varmaan aika lailla tunnistatte itse kukainenkin ja mitä voi olla tässä lähitulevaisuudessa odotettavissa sitten ympäri Suomen maata. Toki oli sitä yhdessä tekemisen iloa, mutta myös sitten sitä kapuloita rattaisiin laittamista ja sitoutumista ja sitoutumattomuutta. Eli näitä haasteita, jos miettisi vielä näin jälkikäteen, että mitä oli, ja ihan johtamisen näkökulmasta. Eli kaikkea oli alkuun se 11 vähintään, eli eri työnantajia, johtamisjärjestelmiä, henkilöstöpolitiikkaa, erilaisia palkkajärjestelmiä, normituskäytäntöjä, tapoja määritellä ne työprosessit, työkäytännöt, toimintakäytännöt. Ja jokaisella totta kai oli se ajatus siitä, että tämä meidän käytäntö ja malli on se paras mahdollinen. Ja toki oli henkilöstömitoitukset ja ylipäätänsä johtamistapa ja erilaiset käytännöt toteuttaa tätä esimiestyötä. Mutta oli myös sitten yli 200 erilaista tulosyksikköä. Ja toki välillä se tarkoitti sitä, että oli hyvin paljon keskustelua siitä, että onko niitä esimiehiä liikaa vai liian vähän. Ja kuinka lähdettiin rakentamaan sitä luottamusta, mikä oli sitä oikeudenmukaisuutta, mistä tuli se tunne, että on tullut kuulluksi. Ja mikä oli avoimuutta, läpinäkyvyyttä ja yhteistyötä. Ja kyllä siinä varmaan ne vuorovaikutustaidot oli aika tavalla sitten ykkösasia ja välillä varmaan aika koetuksellakin. No tässä vielä siihen organisaation, mitä silloin siellä oli. En lähde tämän tarkemmin tässä vaiheessa käymään, mutta päättävänä ylimpänä oli maakuntavaltuusto, maakuntahallitus ja lautakunnat.
No, tämä varsinainen maakuntakokeiluhan meillä päättyi sitten vuoteen 2012, jonka jälkeen muodostettiin tämä sote-kuntayhtymä. Ja siinä meillä on jäsenkuntina nyt nämä 7 kuntaa ja sitten Puolangan kunta on osa jäsenenä näissä tietyissä asioissa. Ja tässä meidän tämänhetkinen organisaatiokaavio, eli meillä on tuommoinen 3700 työntekijää tällä hetkellä meidän palkkalistoilla. Ja tulosalueet sitten jakautuu perhepalveluihin, sairaanhoidon palveluihin, terveyden- ja sairaudenhoitopalveluihin, vanhuspalveluihin ja sitten meillä on tämä ympäristöterveydenhuoltokin siellä. Eli meillä on tämmöinen elämänkaarimalli siellä taustalla edelleen. No mitä tämä integraatio sitten on tällä hetkellä Kainuussa? Toki se on tätä, niin kuin tuossa aikaisemminkin jo oli, näiden perusterveydenhuollon, sosiaalihuollon ja erikoissairaanhoidon integraatio, mutta se on myös näitä taloushallinnon, tietohallinnon ja palkkahallinnon yhteistyötä. Henkilöstö on toki saman työnantajan palveluksessa ja palvelut tulee yhden palvelun järjestäjän tuottamana samasta organisaatiosta. Ja asiakas saa ne palvelut kuntarajasta riippumatta. Eli meillähän sinällään on sieltä vuodesta 2005 ollut voimassa tämä, että kuntalainen saa valita tällä alueella sen, mistä kunnasta hän sitten haluaa ne palvelut. Ja toki sama johto, sama budjetti, ei ole erillistä erikoissairaanhoidon laskutusta ja niin edelleen. Ja toki sitten tämä tietojärjestelmät on yhtenäistetty ja siltä osin tiedon kulku on kohtuullisen joustava. Eli tieto seuraa sitä asiakkaan potilaan mukaan. Mutta toki siellä on varmasti niitä haasteita meillä edelleen. Meillä edelleen jatkuu tämä iso tällainen vuodeosastopaikkojen vähentäminen. Meillä on eilen viimeksi sitä asiaa meidän sote-hallituksessa käsitelty. Siellä on kun uuden sairaalan myötä meillä tullaan vähentämään sit näitä vuodeosastopaikkoja aika reilusti sieltä erikoissairaanhoidosta, samoin perusterveydenhuollosta, vanhustenhuollossa sitä työtä on tehty jo pitkän aikaa. Ja toki sitten tässä on, vaikka tämä on hajautettua toimintaa, niin hallinto on keskitetty. Ja hallinnon työpanosta on kaiken kaikkiaan näiden vuosien aikana vähennetty aika paljon, eli on arvioitu, että tuommoinen 100 työntekijää on vähemmän hallinnossa kuin silloin 2005 vuonna. Eli tässä on varmaan niitä osviittoja kenties sitten tulevaisuuteen monelle muullekin alueelle. No tässä sitten näitä soten vanhuspalveluja. No miksi he on tällaisia kuvia valittu? Ehkä tuo taajaman päättyminen kuvastaa sitä, että meillä on todellakin ne pitkät välimatkat, että kaikki eivät ole sitten siinä saman kadun varrella, vaan ihmiset on siellä välimatkojen päässä. Nämä kaikki kuvat on sitten näistä meidän yksiköistä otettuja. Sitten siellä on meidän kotisairaanhoitaja, taitaa olla ottamassa verinäytettä joltakin asiakkaalta. Ja tuo yksi kuva tuolla on jonkun asiakkaan kodista, ihan tämä apuvälinekuva. No toki meilläkin on tavoitteena se, että se oikea-aikaisuus olisi näissä palveluissa asuinpaikasta riippumatta. Ja niin kuin sanoin tuossa, niin me on käyty pitkä tie, en sano että kivinen, välillä se on ollut varmaan sitäkin, mutta varsin pitkä tie näissä vanhuspalveluissa ja on suuntaakin muutettu aina tarpeen mukaisesti ja on välillä muutettu organisaatioon ja mietitty sitä, että mikä on sitä viisautta palvelujen järjestämisessä niin, että ne on niitä asiakkaiden tarpeiden mukaisia. Varmaan on saatu kokemuksia niin avoimesta yhteistyöstä kuin niiden Kiinan muurien rakentamisesta, että niin kuin varmaan teillä itse kelläkin on niitä tuntemuksia ja kokemuksia. No tässä on sitten, mihin viittasin, näitä meidän väestökehityksiä. Eli nyt jos katsoo sitä OUS-ERVA-aluetta, sieltä näkyy näitä prosenttiosuuksia. Sitten jos mennään ihan näihin Kainuun kuntiin, niin sieltä nähdään, että kuinka hurjasti siellä sitten nämä yli 75-vuotiaiden osuus kasvaa. Nämä prosenttiosuudet tuolla muutamissa kunnissa on todella korkeita. Ja kunnat todellakin on tässä eriarvoisessa tai erilaisessa tilanteessa. Että tämä on se kuntakohtainen todellisuus sitten. Et
sanotaan vielä tuohon vuoteen 2020, meillä on vielä aika maltillista se yli 75-vuotiaiden määrän kasvu, mutta sitten sieltä 2020-30, niin se lähtee jyrkkään kasvuun. Ja tässä on sitten se näkymä siihen. Tämän otin mukaan ihan sen vuoksi, kun joskus aina tuntuu siltä, en tiedä tuntuuko kenestäkään muusta, mutta minusta aina tuntuu välillä siltä, että meillä on olemassa välillä semmoinen harha, että kaikki ikäihmiset kuuluvat vanhuspalvelujen piiriin. Tunnistaako kukaan muu tämmöistä? Ainakin yleisessä keskustelussa se hämärtyy aina se, että ihan niin kuin ne kaikki ikäihmiset olisivat siellä vanhuspalvelujen, niiden raskaiden palvelujen piirissä, ja näinhän se ei suinkaan onneksi ole. Eli tästä nähdään aika hyvin se, että ihan näiden tavanomaisten palvelujen piirissä on se suuri osa yli 75-vuotiaista ihmisistä. Ja nämä vanhuspalvelut edustaa sitä raskainta, sitä heavy-osastoa sitten, kun ollaan näiden palvelujen piirissä. No sitten tästä rakenteesta ja peittävyydestä, miten se Kainuu makaa tässä suhteessa muuhun maahan. Eli tästä nähdään selkeästi se, että meillä esimerkiksi omaishoidon tuen piirissä on asiakkaita ollut kaikki nämä vuodet paljon verrattuna koko maahan. Siihen meillä tähän omaishoitoon on vielä halukkuutta. Säännöllinen kotihoito on kovinkin suositusten mukaisella tasolla. Ja toki meillä kotihoidossa, jos me mietitään, sitten katsotaan niitä meidän asiakasrakennetta, niin meillä on tosi paljon näitä asiakkaita, jotka tarvitsevat paljon palvelua, eli yli 60 kertaa kuukaudessa on käyntiä, eli vähintään 2 kertaa päivässä, niin niitä on sitten todella paljon. Ja tätä sanoinkin, että laitoshoitoa meillä on purettu todellakin ja sitä tehdään koko ajan edelleen. Ja meillä on tällä hetkelläkin niitä kuntia sitten, missä ei ole yhtään pitkäaikaista laitoshoitopaikkaa. Et siinä vaiheessa vuonna 2005, kun me aloitettiin, niin meillä oli kuntia, joissa ympärivuorokautisten palvelujen piirissä oli liki 20% yli 75-vuotiaista. Et nyt ollaan kuitenkin pikkusen toisessa suunnassa. Elikkä tässä me otin mukaan tämän meidän vuodelta 2010 asetettu tavoite. Elikkä tavoitellaan 5. Ei se mahdotonta ole, mutta kyllä se vaan vaatii työtä aika paljon. Tällä hetkellä ollaan tuolla 9, että kirimistä kyllä riittää. No sitten tästä vanhuspalvelujen organisaatiosta. Sen verran, että tämä jakaantuu tosiaan näihin eri vastuualueisiin ja palveluja johdetaan maakunnallisesti. Ja meillä on todellakin kaikki palvelujen myöntämisen kriteerit, asiakasmaksut, omaishoidon tuen myöntämisen kriteerit, kaikki tällaiset on samat tällä alueella. Ja tässä me tehtiin silloin alkuun iso yhdenmukaistamistyö, että jos niitä kuntia siinä alkuvaiheessa oli se 9, niin oli varmaan sen 90 erilaista käytäntöä. Ja tässä sitten vielä näitä keskeisiä meidän palveluja, eli meillä on 24 toimintayksikköä tällä hetkellä, budjetti on tuon reilut 50 miljoonaa ja henkilöstö pyörii siellä 900 työntekijän paikkeilla. Ja suurimman osan meidän henkilöstöstä tietenkin muodostaa lähihoitaja koulutuksella olevat työntekijät. Toki sitten aina, kun meillä vakanssi vapautuu syystä tai toisesta, niin me aina mietitään hyvin tarkkaan, että mikä on se koulutus, millä sitten täytetään, että henkilöstörakennetta on muokattu näiden vuosien mittaan niin, että meillä on fysioterapeuttia. Eli se ei ole mikään sellainen itsestäänselvyys, että aina kun vakanssi vapautuu, että siihen tulee lähihoitaja tai sairaanhoitaja, vaan niitä mietitään, että mikä on se, mitä asiakkaat tarvitsevat. No. Palvelu- ja asiakasohjaus meillä on ollut keskitettynä tuolle yhdelle vastuualueelle ja meillä kaikki kotihoidon uudet asiakkuudet tulee näiden asiakasohjaajien kautta. Eli meillä on 11 asiakasohjaajaa ja tämä systeemi on tavallaan ajateltu niin, että se olisi niin sanotusti tämmöinen meidän palvelujen piiriin, kotihoidon piiriin tuloportti, eli kaikki tulee sitä kautta, mutta se on myös siinä vaiheessa se niin sanottu lähtöportti, mikä kuulostaa aika rumalle tämä tulo- ja lähtöporttiajattelu, mutta tarkoitan sillä sitä, että siinä vaiheessa kun alkaa tulla se keskustelu, että pärjääkö joku enää siellä omassa kodissa,
niin siinä vaiheessa tämä ulkopuolinen asiakasohjaaja tulee vielä ja arvioi sen tilanteen, että onko vielä jotakin tehtävissä, että pärjättäisikö siellä kotona, ennen kuin lähdetään hakemaan sitä ympärivuorokautista paikkaa ja miettimään sitä. Mikäs aikamerkki tämä oli? Eli Kirsi viittasikin tuossa äsken näihin, että tarvittaisiin tällaisia valtakunnallisia yhdenmukaisia mittareita tähän asiakas- ja palveluohjaukseen ja asiakassegmentaatioon, niin erityisen lämmöllä ajattelen myös niin päin. Meillä nämä samat asiakasohjaajat pitää näitä tämmöisiä matalan kynnyksen infopisteitä eri kuntien alueilla. No, näkyy vähän epäselvästi, pahoittelen sitä, mutta se, mikä tässä on, että ihmiset käyvät kysymässä, niin suurin osa, mitä he käyvät kysymässä asioita, niin ovat ihan muuta kuin näitä sote-kysymyksiä. Eli siinäkin se harha siitä, että olisi vaan se sote, niin kyllä se näkyy sitten täällä näissä, että se on kaikkea muuta siihen normaaliin, tavalliseen elämään liittyviä asioita, ihan maanlämmöstä alkaen. Meillä on käytössä tämä hyvinvoinnin palvelutarjotin, jonneka on sitten mahdollista meidän eri palvelutuottajien laittaa näitä yhteystietoja. Sieltä omaiset pystyvät niitä sitten hakemaan, vertaamaan hintoja ja tekemään valintoja sitten sen mukaisesti. Esimerkiksi kun he miettivät vaikka, että mistä ottavat sillä palvelusetelillä niitä palveluja. Ja koko ajan me pyritään niin palveluntuottajia kannustamaan siihen, että he laittaisivat ja toisivat niitä tietojaan tänne mahdollisimman laajasti. Ja tässä vielä tämä karttakuva tuosta palveluohjauksesta. Niin kuin varmaan tuli jo aika selväksi se, että toki meilläkin on tämä kotivietävät palvelut, on se kivijalka siellä meidän palveluissa ollut koko ajan. Ja meillä on esimerkiksi, kun katselin niitä käyntimääriä 2013-2015 parin vuoden aikana, niin kotihoidon säännöllisen palvelujen käyntimäärät kasvoi parissa vuodessa tuommoisen 100 000 käyntiä, että kyllä siellä aikamoinen liikehdintä käy siellä alueen sisällä. Ja toki meillä on tämä kotihoidon mobiilijärjestelmä, jolla me pyritään sitten tähän 60% välittömän työajan osuuteen ihan kaikkien työntekijöiden osalta, että siellä on tällä hetkellä on kirjoa, joissakin sitä päästään ja toisella taas sitten ei, että se hakee vielä meillä niin kuin sitä tasapainoa. Mä oon nostanut tähän muutamia tämmöisiä meidän keskeisiä toimintoja nyt, jos ajatellaan vaikka tätä kotihoitoa. Eli tavoitteena on tämmöinen aktiivinen, kuntouttava kotihoito, eli ei auteta avuttomaksi. Se on se lähtökohta. Ja pyritään niin kuin ennakoimaan tätä kodin esteettömyyttä ja verkostoja ja ottamaan huomioon ihmisen voimavaroja. Ja erityisesti nyt tämä on se, mihin pyritään panostamaan. Eli kun meillä tulee ne asiakkaat siihen kotihoitoon, niin meillä on semmoinen 4 viikon arviointijakso, jolloin me arvioidaan ja katsotaan sitä, että mitä tämä ihminen oikeasti tarvitsee. Ja pyritään antamaan tehostetusti palveluja siihen ja katsotaan, että pärjääkö sitten jatkossa kenties ilman niitä palveluja. Ja yllätys, siellä osa on, jotka sitten pärjääkin, että eivät jääkään sitten siihen meidän palvelujen piiriin. Tämä on kyllä semmoinen, mihin lämpimästi kannustan. No, tästä mainitsinkin, että tämä omaishoito on meillä ollut kovasti kuitenkin vielä suosiossa. Ja toki meillä on ollut siihen näitä erilaisia interventioita, on ollut näitä hankkeita ja niin poispäin, jossa on pyritty kehittämään sitten näitä omaishoidon asioita. Perhehoidossakin meillä on ollut pari hanketta, mutta se on edelleen aika marginaalista se perhehoitokuvio. Että muistineuvolasta on meillä on koulutettu parikymmentä muistihoitajaa ja he pitävät sitten näitä vastaanottoja eri puolilla kuntia. Ja sitten meillä on yhteistyössä tämä muistipoliklinikka, missä on geriatri sitten mukana. Kuntouttavalla päivätoiminnalla, jota on eri kuntien alueella, pyritään tukemaan vielä sitten sitä kotona asumista kaikin tavoin. Ja tänne on pyritty sitten miettimään myös niin päin, että siellä olisi sitä fysioterapeuttipalvelua siellä sitten. Ja todellakin, että se olisi laaja-alaista, että siellä on, se sisältää liikuntaa, kulttuuria ja sitä luovuutta ja muistin treenaamista. Varmaan ihan tuttuja asioita teille. No sitten. Ja kaiken kaikkiaan tämä kotihoito, niin tuommoinen reilu 400 työntekijää sitten siellä eri puolilla Kainuuta.
Nämä monipuoliset asumisratkaisut meillä on koko ajan mietinnässä ja keskustelussa, että mikä olisi se, millä me päästäisiin, että pyrittäisiin niin kuin tämmöisillä kevyillä ratkaisuilla turvaamaan sitten sitä kotona pärjäämistä vielä. Että palveluasumista toki siellä on muutamien kuntien alueella, sitten on näitä niin sanottuja tukipalvelulla tuettua asumista. Niin kuin esimerkiksi tämä kuva on sieltä Suomussalmelta, missä on tämmöinen yhdistyksen ylläpitämä rivitaloyhteisö, jossa on sitten yhteisiä tiloja ja ihmisten omia asuntoja. Ja siellä työskentelee sillä alueella sitten tämmöinen kotihoitotiimi ja auttaa sitten. Ja asukkaat ovat kohtuullisen huonokuntoisia. Ja se, miksi olen nostanut tähän tämän IETO-kärkihankkeen vielä, niin siellähän on yhtenä osiona myös tämä asumisen kehittäminen. Että mä ajattelen, että sitä kautta me saadaan varmaan eväitä sitten kaikki koko Suomen maa sitten näihin asumisen ratkaisuihin. Ympärivuorokautisista hoivapalveluista tuohon on napattu kuvaa. Me on pyritty nyt lähtemään siitä, että meillä olisi tämmöinen aktiivinen arki siellä ympärivuorokautisissa palveluissa. Tässä on yhden hoitokodin asukkaat kävivät tämmöisessä hevosia katselemassa ja olivat kovasti innostuneita. Eli meillä on semmoinen 2,5 vuotta on keskimääräinen ympärivuorokautisisten palvelujen piirissä oloaika. Et toki osa on paljon lyhyemmänkin ajan, mutta aika hyvin on kuitenkin saatu se lyhenemään se aika siitä, mitä se oli joskus. Ja se 9% siellä edelleen on. No mitä sitten tämä RAI? Meillä se on otettu käyttöön vuonna 2008, ja mä ilolla kuuntelin, kun tuo Vantaa-ihminen sanoi tuolla, että teillä on ollut monta vuotta se RAI käytössä, ja jatkuvaa koulutusta tarvitaan ja niin edelleen. Mä voin lohduttaa, että niin meilläkin. Ihan jatkuvaa koulutusta tarvitaan. Ja tätä RAIta pilotoitiin silloin ennen varsinaista käyttöönottoa. Sitten mä pyysin meidän ihmisiä, että laittakaa mulle niitä kokemuksia siitä arkityöstä, että miltä se niin kuin oikeasti siellä näyttää ja tuntuu. Ja sieltä nousi näitä tämän tyyppisiä asioita, että arvioita on se 2 kertaa vuodessa, jotka on niin sanotusti jälkikäteen tulevia. Ja toki tämä tietoisuus ja ymmärrys on lisääntynyt ja koulutuksia ollut ja niin edelleen. Että alkuuhan tämä koettiin semmoiseksi irralliseksi, että miksi tällaista pitää tehdä, mitä hyötyä tästä on ja niin edelleen. Mutta että kyllä se nyt on jo sitä arkipäivää. Ja se nähdään, että se on osa työtä ja siitä saadaan jopa hyvää tietoa. Ja toki sitten tämä taito arvioida tätä asukkaiden toimintakykyä, omatoimisuuden tasoa, niin tämä on kehittynyt. Ja arvioinnissa on noussut näitä haasteellisia kohtia ja muun muassa tämä kuntoutumista edistävä hoitajan toiminta ja masennusmittarin luotettavuus. Ja toki sitten näitä avainosaajia on koulutettu. Ja mitä haasteita sitten tämä työyhteisön osaaminen, juurikin tämä kouluttaminen. Että kyllähän tämä RAI on hirvittävän hyvä mittari ja se antaa paljon, mutta kyllähän se on myöskin aikaa vievää, että ei se tule ihan itsekseen, että se vaatii sitä, että siihen täytyy panostaa ja se täytyy olla siellä se osaaminen mukana. Ja sitten jos miettii vielä vaikka siihen kotihoitoon, että kun on nämä mobiililaitteet, niin ei välttämättä nämä työvälineet vielä niin kuin mahdollista sitä, että siellä asiakkaan luona voisi tehdä sen arvioinnin, että siinä on vielä näitä meillä tämmöisiä yhteisiä varmaan kehittämisasioita. Ja kehitettävää vielä, että miten näitä yksikkökohtaisia tuloksia voisi hyödyntää, niin kun suunnitellaan erilaista esimerkiksi parityöskentelystä siirtymistä yksin työskentelyyn ja esimiestyön nämä raportit ja muuta, mitä tähän nyt on näitä nostettu, että en käy näitä suinkaan ihan aikataulullisista syistäkään ulkoa lukemaan. No miten tämä RAI toimii sitten johtamisen työvälineenä? Niin kyllä varmaan niin kuin se toiminnan suunnittelu on yksi kun on alettu hyödyntämään näitä ja tämän henkilöstön käytön suunnittelussa ja toki esimiehen ihan työkaluna siellä osaamisen kehittämisen suunnittelussa, perehdytyksessä ja niin edelleen. Mutta toisaalta se on pikkasen jäykkä vielä siinä johtamisen välineenä, koska se ei ihan kerro sitä tämänhetkistä tilannetta. Se on nämä arvioinnit tulee vähän niin kuin jälkivaunussa, että toki siinä näitä haasteita sitten vielä on. No, tähän on koottu sitten meillä on ollut tämmöinen RAI-työryhmä, joka sitten on koonnut ja itse määritellyt nämä
nämä arviointitiedon hyödyntämisen tavoitetilat ja tasot, että miten missäkin sitten sitä käytetään, että mikä on siinä asiakkaan roolin kohdalla ja miten sitten ihan siellä työntekijä ja mikä on sitten tämä RAE-avainosaajan merkitys ja sitten myöskin näitä eri tasojen esimiestehtäviä ja mikä on sitten tämä johtoryhmän strategiatyö, tiedolla johtaminen. Et kaiken kaikkiaan hyvin myönteinen suhtautuminen tähän, mutta todellakin se vaatii koko ajan sitä vuoropuhelua. No sitten, joko se tämä maakunta on valmis? Ei se taida ihan vielä olla. Eli kyllähän se vähän on niin, että pelkkä palvelurakenteen ja organisaatiorakenteen muokkaaminen ei riitä, vaan ihan oikeasti tarvitaan sitten tätä palvelujen sisällöllistä kehittämistä. Onko se 2.0 tasolle vai jonnekin vielä korkeammalle. Mutta pelkkä rakenteiden muokkaaminen ei riitä. Ja asiakkaiden osallisuuden vahvistaminen tulee varmasti korostumaan entisestään tulevaisuudessa. Nämä ei ole missään prioriteettijärjestyksessä, nämä on ihan puhtaasti tajunnan virrasta tähän poimittu. Kyllä mä näen niin päin, että kärkihanke on yksi semmoinen, missä kuitenkin on eri osa-alueita ja sieltä kautta varmaan saadaan sitä sisällöllistä puolta kehitettyä sitten joka alueella. Ja sitten mä pistin tuohon ihan, että tämä yhteinen hoito- ja palveluketju, että ihan oikeasti, aikuisten oikeasti, miten se toimii sitten näiden ikääntyneiden palveluissa. Eli että ei ole sitä osa-optimointia, johon aina välillä sorrutaan, että ei tämä oikein kuulu meille, kun tämä nyt kuuluu sinne teille ja niin edelleen. Että se nähtäisi se koko ketju, että hei, kun me aloitetaan täältä, niin me tavoitellaan tätä ja tämä on meidän kaikkien etu. Ja toki nämä yhteiset toimivat mittarit, tiedolla johtaminen, ylipäätänsä johtamisen kysymykset. Ja toki tästä puuttuu digitalisaatio ja nämä teknologia ylipäätänsä. Mutta ennen kaikkea tämä vaatii yhteistyötä ja vielä kerran yhteistyötä. Mutta en malta olla tässä yhteydessä sitten kehumatta, että me on tänään saatu tieto, että STM on myöntänyt Kainuulle poikkeusluvan meidän uuden sairaalan rakentamiseksi. Joten sillä on ihan varmasti iso merkitys myös sitten näiden palvelujen ja koko tämän maakunnan kannalta. Mutta Kainuuseen täytyy tulla hiljaa ja huomaamatta. Kiitoksia. Kiitoksia. Ihan niin kuin hengästyttää. Ihan tavallaan kuunnella. Hetki siinä, jos vielä maltatte, niin kysykää ihmeessä. Hyvä mahdollisuus. Mietteitä saa sanoa, mielipiteitä. Tässä oli nyt yksi malli, jota on näitä nyt sitten tässä kehitellään tulevaisuudessa, että varmasti paljon oppia ja hyviä ajatuksia ja näitä kokemuksia, ettei lyödä samaan petäjään sitä päätä joka kerta, niin näitä kannattaa hyödyntää. Että ihan niin kuin sen takia kannattaa ottaa näistä hyvistä esimerkkeistä sitten ainakin harkittavaksi, että hei, miten se tuo nyt meillä sitten, että jos se ei siellä ole onnistunut. Kaikki on tietysti pikkasen aina omanlaisiaan paikat ja kaikki siellä ja tietenkin pitää niitä sitten sillä lailla muokata. Rauhalla on kauhean into sanoa nyt jotain. Sano sinä ensin. Okei. Sen voisin vielä sanoa tästä, että mä uskon kuitenkin siihen, että tässä vanhuspalveluissa ja vanhuspalvelujen kehittämisessä, niin riippumatta siitä alueen koosta, niin ne tietyt lainalaisuudet ja tietyt haasteet meillä on kuitenkin yhteisiä. Volyymit voi olla eri luokkaa, mutta tietyt peruskysymykset ei siitä muuks muut. Ei ole vielä kysymys siitä, että te olette tehneet pitkän rupeaman ja tuohan näytti tosi hienolta ja että semmoiselta, että se on niin kuin mennyt juna vaan eteenpäin, mutta ja nyt monet meistä on siinä sen edessä, mitä te olette jo tehneet yli 10 vuotta. Niin mikä, niin kuin jos kun ajattelet, niin mikä on ollut semmoinen niin kuin helpoin kohta ja mikä on ollut haasteellisen kohta, että kun lähdetään näitä niin kuin isosti katsomaan näitä palveluja? No siinäpä oli ihan semmoinen kevyt kysymys, että mikä on ollut helpointa. Niin varmaan se on, että se mitä sovitaan, niin siitä täytyy pitää kiinni.
Ja just se yhteistyö, että kaikkien täytyy puhaltaa sit yhteen hiileen. Että jos se jossakin vaiheessa unohtuu, niin silloin me ollaan vaikeuksissa. Ja ei niitä varmaan niitä isoja muutoksia parane pelätä. Että tietyt asiat, niin mä mieluummin sanoisin niin päin, että ne kannattaa tehdä niin kuin kerralla, kun se, että kovinkaan lähtee niitä vitkuttamaan ja palastelemaan, että mitä sitä sanotaan kertarytinästä ja jatkuvasta kitinästä. Niin ehkä tämmöinen kevyt vastaus tähän, mutta että... Joo, tämähän oli ihan kannustavaa ja toiveikasta, että kyllä siitä selvitään, niin kuin tämä on hyvä esimerkki, että vaikka välillä vähän junnaa, niin näin vieläkö tulisi jotakin ajatuksia sinne yleisölle. Hieman on vähän sellaista, että mä kysyisinkö. Mutta siinä on yhteystiedot voidaan. Niin. Joo, että olkaa ihmeesti sama niin kuin Turun puoleen ja heille, niin aina mä kannustan, että kyselkää ensin malleja ja esimerkkejä ja sitten on niiden päälle hyvä tarkastella sitä omaa ja miettiä sitten, että miten niitä lähdetään niitä ratkaisuja tekemään. Kiitos vielä oikein paljon. No niin, meillä on päivän yhteenvedon paikka ja mä olen kyllä lähes sanaton tässä kohtaa. Täällä on tullut niin paljon hyvää ja kaikkea itsellekin paljon uutta. Ja Rai näkyy molemmissa paikkaa varmaan yhtenä sellaisena viestinä meillekin päin tänne THL:ään, että kehittämistä on ja sitähän sitä koko ajan tehdään. Ja se on hirveän tärkeää meille, että niitä tulee niitä viestejä ja vinkkejä, että miten sitä voidaan kehittää ja mitä sieltä tarvitaan, koska sieltä teiltä se käyttö ja se on se tärkeintä, että te osaatte käyttää sitä ja saatte sieltä irti sen mitä tarvitsette, että tässä tuli todella hyviä vinkkejä ja viestejä meille päin ja Matille viedään tuo asiakassegmentointi, että nyt vaan täydellä höyryllä sitä ideaa eteenpäin, että näin ne asiat kehittyvät. Et olkaa edelleen jatkossakin yhteydessä ja kertokaa mitä tarvitsette. Rauha haluaa tähän sanoa. Joo, tuosta asiakassegmentoinnista. Mä Rauha Heikkilä tuolta THL:stä, en huomannut äsken sanoa, että mistä ollaan. Niin se, että se kannattaa niinku miettiä sitten, kun lähdetään niinku segmentoimaan, niin vähän niinku eri näkökulmista, että me voidaan käyttää sitä segmentointia, että mikä on siihen palveluohjaukseen ja mikä on tuotteistukseen, että niinku pystytään niinku sitä kautta lähteä, että me on mietitty sitä täällä meidän päässä vähän, että teillä on työvälineitä käyttää, teillä on, jos lähdetään niinku näillä välineillä miettimään sitä, segmentoista ryhmittelyä, että on se MAPLE, niin se varmaan on sinne palveluohjaukseen, sitten RUKKI on tuotteistuksen, mutta sitten myös nämä toimintakyvyt. Eli semmoista meillä on ollut ajatusta, että meidän pitäisi tehdä meidän päässä vähän semmoinen teille helpottava tieto siitä, että miten näitä voi käyttää. Että ei teidän kaikkien tarvitse sitä tuskailla, että no nyt se oli ja me aloitettiinkin tämä, mutta ei se ollutkaan hyvä. Ja nyt sanotaan, että se on tuo, vaan se, että meidän tehtävä olisi vähän tuoda teille sitä tietoa, että miten te tätä voitte hyödyntää näitä eri juttuja myös tässä ihan johtamisessa. Kyllä, yhteistyössä tässä varmaan niin kuin saadaan hyvää aikaan. Joo. Mä luulen, että me ruvetaan klousaan tämä päivä, jos ei tule vielä mitään ajatuksia nyt vielä, jos on hautunut siellä, niin on mahdollisuus. Mutta meillä on ollut pitkä ja hyvä päivä. Mä kiitän vielä kerran kaikkia sekä aamupäivän että iltapäivän esittäjiä.